Joo, kiitoksia Niina ja terveiset takaisin sinne Ouluun ja kiitokset kaikille kommenttipuheenvuoron pitäjille mielenkiintoisista pohdinnoista. Nyt olisi sitten aika yleisökysymyksille ja kommenteille. Voitte kysyä selvityksen tuloksista tai esittää omia näkemyksiänne ja kokemuksianne liittyen siihen, miten tämä korona on kohdellut liikuntatoimialaa ja toimijoita. Voit kirjoittaa tai kysyä kirjoittamalla kysymyksesi chattiin tai sitten voit myöskin kysyä ihan suullisesti. Siinä tapauksessa kirjoita sinne chattiin PVP tai puheenvuoropyyntö, niin osaamme sitten täältä antaa sinulle puheenvuoron. Ja ilmeisesti sinne chattiin on jo joitakin kysymyksiä tullut. Lukeeko Toni ne sieltä chatista? Joo, otetaan kaksi kysymystä. Ja ensimmäisen varmasti Pasi on paras vastaamaan. Ja tässä on ajatuksena keskustella tulevaisuudesta. Miten voitaisiin yhdessä miettiä tai kerätä ideoita ja ajatuksia siitä, miten saamme kaikki harrastajat palaamaan takaisin seuratoimintaan? Joo, tätä varmasti käydään seurakohtaisesti, mutta varmaan myös lajikulttuureissa, lajiliittojen johdolla ja sitten liikunnan aluejärjestöt ja erittäin hyvä tulokulma. Riihilä ja Akikin nosti esille, että kannatan lämpimästi ja niin kuin nyt nopeasti ennakoida ja miettiä sitä tulevaa, että miten se vaikuttaa ja tämä yhtenä tärkeänä kysymyksenä. Että kyllä meillä toimijoita on ja eri tasoja tässä keskustelussa. No niin, ja toinen kysymys, onko tarkoitus kerätä hyviä korona-aikaisia käytänteitä kuntalaisten hyvinvoinnin turvaamisessa? En tiedä nyt kenelle kysymys oli kohdennettu. Haluaako Paavo ottaa asian kanta? Joo. Tämä on tärkeä kysymys monella tapaa ja itse asiassa mullekin on tuonne sosiaaliseen mediaan joku kysynyt, että kai tälle tulee niin kuin jatkoa tavallaan. Ja tämä on sellainen asia, jota valtion liikuntaneuvoston musta hyvin sopii meidän tehtävän kuvaan ja toimenkuvaan se, että tavallaan nyt kun tässä on kerätty tästä akuutista tilanteesta, nyt se tieto, pohja, jota tarvitaan päätöksentekoon, niin tarvitaan varmasti loppuvuodesta tavallaan seurantatutkimusta juuri siitä, että miten on palattu seuroihin, mitkä ovat ne käytänteet, joilla on saatu palaamaan seuroihin, niitä pystytään jakamaan. Et se, että meillä on se 8500 seuraa suurin piirteinkö se luku tällä hetkellä aktiivisesti toimivia seuroja. Pöytälaatikossahan moni seura pelaa ja ilmestyy sitten aina piirikokouksiin ja muihin paikalle. Niin tavallaan, että jokaisessa seurassa ei tarvitse itse tehdä ja miettiä jokaista asiaa, vaan voidaan niitä kerätä. Ja tässä on iso rooli musta myös Olympiakomitealla ja lajiliitoilla. Ja tavallaan niiden pitäisi käynnistää aina oman niin kuin lajiliitot oman lajinsa kohdalla, niin sen, että tämmöisiä tietopankkeja, joita voidaan jakaa. Mutta mä näkisin, että se on äärimmäisen tärkeää tulevaisuuden näkökulmasta, että myös sitten laajasti koko liikunnan urheilukentältä kerätään. Siinä voisi olla valtion liikuntaneuvoston rooli, koska valitettavasti lienee niin, että tämä pandemia ei ole viimeinen, vaan tämä todennäköisesti on niin kuin ensimmäinen, että tästä pitää oppia sillä tavalla, että miten pystytään toimimaan paremmin vastaavan kaltaisissa tilanteissa tulevaisuudessa. No niin, otetaan seuraavaksi puheenvuoropyyntö. Otetaan hetki, niin saadaan linjalle Jussi Raita, jos esität kysymyksesi siitä kautta. Joo, toivottavasti kuuluu kaikille. Kiitos hienoista esityksistä ja varsin selkeistä tuloksista. Moi, Jussi Raita, olen Elixian maajohtaja ja tuohon chattiin itse asiassa laitoinkin jo kysymyksiä ja kohdistuu enemmänkin sinne niin kuin ministeriöiden ja poliitikkojen suuntaan. Eli seuroista on paljon puhuttu ja Aki korosti tuossa, että on hyvää dialogia ollut valtionhallintoon ja mun kysymys oikeastaan on sinne suuntaan, että yksityiset kuntosalit liikuttaa ihan yhtä paljon aikuisväestöä kuin seuratkin ja meillä olisi valtavat halut olla
toimialajärjestön ja yritysten kanssa niin kuin mukana päätöksenteossa, mutta meitä ei SKY tai yritysten kautta koskaan kutsuta tähän vaikuttamistyöhön ja päätöksentekoon, niin miksi näin? Miten voisimme päästä yhteistyöhön? Vaikutukset kuitenkin, niin kuin jo tuloksetkin kertoi, niin yksityiselle sektorille on valtavat ja ei me lopputulosta vielä olla nähty, vaan kesälomien jälkeen sitten rytisee enemmän. Niin vastaan tähän nyt opetus- ja kulttuuriministeriön puolesta. En tietenkään voi vastata niin kuin muiden ministeriöiden puolesta. Ensinnäkin vielä nyt todetaan siis se, että yritystukiasiathan hoituvat pääosin näiden TEMin ja näiden muiden niin kuin yleisten yritystukijärjestelmien kautta myös tässä koronakriisissä. Että siellä on nämä Business Finlandin, siellä on nämä ELY-keskusten tuet, siellä on sitten nyt tämä uusi suora tuki, joka tulee Valtiokonttorin kautta maksuun. Minulla ei ole nyt tarkkaa tietoa siitä, miten liikuntatoimiala niihin tukiin mahtuu, koska me emme ole niissä prosesseissa mukana. Mitä tulee sitten tähän SKY-kentän mukanaoloon päätöksenteossa, niin ainakin edellisellä kaudella, nyt minulta pitää tarkistaa, kun en muista ulkoa, mutta ainakin edellisellä kaudella oli SKY:n toimitusjohtaja oli mukana näissä Valtion liikuntaneuvoston jaostossa, mutta onkohan on tällä hetkellä? Tällä hetkellä ei ole, että siinä tapahtui tällainen valintamuutos sitten viime kerralla. Kyllä me olemme pyrkineet pitämään näitä verkostoja myöskin yrittäjäsuuntaan auki ja erinäköisiin tilaisuuksiin kutsumaan SKY:n edustajia, mutta että tämä on tilanne tällä hetkellä. Me virkamiehet emme valitettavasti ihan kaikkea voi myöskään ratkaista. No niin, otetaan vielä yksi kysymys, mikä juuri tuli, eikä Minttu on varmasti tähän oikea henkilö vastaamaan. Ja kysymys on tämän selvityksen osalta sovelletun liikunnan tilanteesta. Ja kysymys kuuluu, sovelletti liikunta paikallisyhdistysten toiminnat ovat olleet myös pois. Nyt huoli yhdistyksellä, miten kuntien avustuksen käy, peritäänkö takaisin, miten avustukset jatkossa menevät. Ja oikeastaan se kysymys, mikä Mintulle kohdentuu, onko sovellettu liikunta ollut selvityksessä mukana? Joo, kiitos kysymyksestä. Ja soveltava liikunta oli sillä tavalla selvityksessä mukana, että tämä seurakysely niin meni myöskin Paralympiakomitean kautta sen jäsenyhdistyksille ja myöskin sovelin kautta niin meni paikallisyhdistyksille tämä kysely. Eli siitä näkökulmasta ovat myöskin tulleet mukaan tähän aineistoon. Samoin kuin sitten tässä liikuntajärjestöille mennessä kyselyssä, niin kysyttiin myöskin soveltavan liikunnan toimintojen tilanteesta, eli miten suuresti korona on niihin vaikuttanut. Eli oli mukana, mutta ei ole erikseen raportoitu tässä julkaisussa. Haluaako Timo täydentää? Jaa. Timo täydentää vielä kuntien osalta asiaa. Niin kuntien osaltahan tietenkin se dramaattisinta oli se, että tämä ohjaustoiminta on loppunut 2,5 kuukauden ajaksi. Sitten toinen, kun kysyttiin näistä avustuksista ja niiden takaisinperinnästä, niin kuin mä sanoin tuossa esityksessä, niin merkittävä osa kunnista ilmoitti, että takaisinperintä ei ole suunnitteilla, vaikka siinäkin tilanteessa, että järjestöt ei ole pystynyt järjestämään niitä palveluja, mihin on sitoutunut. Toivottavasti tämä vähän selventää tätä. Olisiko vielä lisää kysymyksiä? Onko chatissa nostettavissa? Sieltä löytyy vielä kysymys. Joo, chatista kysymys. Onko vielä mahdollista, että tulisi avustushakua niille liikuntayhdistyksille, jotka eivät ole voineet edes hakea koronatukia? Ja Esko varmastikin vastaa tähän. Joo, nyt en tiedä, mitä kysyjä tarkoittaa.
puhumalla niistä liikuntayhdistyksistä, jotka eivät ole voineet hakea koronatukia. Että meillähän on ollut auki avustushaku urheiluseuroille. Tämä on maalis-toukokuun tappioihin. Meillä on ollut auki avustushaku liikoille ja lajiliitoille valtakunnallisten sarjojen osalta. Sitten meillä on ollut auki haku liikunnan koulutuskeskuksille ja sitten meillä on vielä ollut auki haku digivalmennuksen kehittämishankkeisiin. Ja nyt se, että tuleeko meillä uusia valtionavustushakuja vielä syksyllä, niin siihen en pysty tarkkaan ottaen vastaamaan. Se riippuu myös vähän tästä tilanteen kehityksestä mutta, ja siitä, minkälaisia määrärahoja sitten eduskunta meille mahdollisessa lisätalousarviossa myöntää. Mutta kyllä se teoriassa on mahdollista, että me seuraamme koko ajan tätä tilannetta ja sitten arvioimme tilannetta heti lomien jälkeen, onko tarvetta uusiin valtionavustushakuihin, mutta toistaiseksi sellaisia päätöksiä ei ole tehty. Pysytkö Esko vielä hetken aikaa, otetaan linjoille Laura Härkönen. Saatko Stenkka Lauran mikin auki? Hei hei vaan kaikille Keski-Suomesta Jyväskylästä. Tarkoitin tuolla äskeisellä kysymyksellä muita liikuntajärjestöjä, jotka eivät ole voineet vielä hakea tukia oman toimintansa kehittämiseen ja selviytymiseen, eli muut liikuntajärjestöt kuin lajiliitot. Joo, eli tarkoitat valtakunnallista tai alueellista järjestöä? Kyllä, joo. Joo, no meillä sellaista hakua ei ole ollut siis auki, eikä meillä ole ollut varsinaista lajiliittohakuakaan auki muuta kuin näiden valtakunnallisten sarjojen osalta, eli siis jalkapalloliigalle, jääkiekkoliigalle ja sitten niille lajiliitoille, jotka pyörittävät valtakunnallisia joukkuelajien sarjoja, niille on ollut haku auki. Meillä on ollut tämä tieto ja käsitys jo etukäteen, mikä tässä tutkimuksessakin tuli ilmi, että seurakenttään verrattuna näiden valtakunnallisten organisaatioiden menetykset tässä koronatilanteessa ovat olleet huomattavasti paljon pienempiä, niin kuin tämä selvityskin osoitti, että ne on siellä parin miljoonan luokassa ehkä yhteenlaskettuna, niin sen vuoksi meillä ei ole ollut niille erillistä hakua, mutta jos meillä määrärahoja on jäljellä ja tarvetta ilmenee, niin toki semmoinen voidaan laittaa, mutta tällä hetkellä ei ole sellaisia päätöksiä. Kiitos. Näyttää siltä, että tässä oli kaikki esitetyt kysymykset tältä erää. Kiitoksia kaikille puhujille. Suuri kiitos kaikille webinaaria seuranneille ihmisille, niin etänä kuin täällä paikan päälläkin. Toivotan oikein hyvää juhannusviikon jatkoa kaikille. Kiitos.